Kuka silloin auttaa Ukraini, jos hölmöilet tai malta? Kenet laitaan Ukraini? Jeesus. Jätin on vaan ihminen. Jos me intoudun, ongelmiin joudun, kuka auttaa Nygrenin? Jos me synnin teen tai vieroon meen, kuka pelastaa Nygrenin? Valto! Eihän me tehtäis mitään ilman Nygrenei! Ei kerta kaikkiaan mitään. Eka kerran 3-vuotiaana mulla meni mopo ojaan, niin hän tuli auttamaan. Kato, Toosakselle jotain. Isukki huutaa! Isukkikin on käyttänyt Nygreneitä apu monta kertaa! Monen monta kertaa! Nytkin hän hälyttiin ja kyllä mä kiitän. Mie on nöyrä poika ja mie kiitän. Nygrenit, kaikki työ, kutsu Nygrenit, aidot Nygrenit ja avun saat Nygrenit. Mie kiitän.